Moi! Ihan pikavideo on tässä ottamassa, että meille tulisi vieraita tänään aamun valmistujaispäivä tai juhlitaan aamun valmistujaisia ja herättävää jo 8:00. Meikkailin ja laitoin tukkaa ja muutama tukka edelleenkin laittamatta tai laittautumatta. Sano joo. Niin. Vielä lämmönen tapukkasen puottaa pois, mistä tulee sieltä kiharat. Ja yleensä lämmö rupeaa suoristumaan näitä takaisin ennen kuin tulee vieraat. Myös koristelin pari kakkua. Ja tein salattia ja muuta. Näkyy mun kengät tuolla takana. No, hetken otetaan peilikuvan, että se oikein vielä ei näy kunnolla. Niin, jäin alastumalta, mutta sitten lämmittä täällä. Mutta ihan pikatervehdys. Oikein hyvää lauantaita. Olkaa nätisti, jos lähdette juhlimaan ja muuta. Mä lähdin tästä viettän aamun valmistajaispäivää juhlimaan sitä, että vasta tuli pisteen kohta. Ja ai niin, mä olin näyttämässä mun meikkiä, eli mulla on ihan peruspeittipohja. Ja sitten mulla on ripset. Ja luomivärit ihan normaalisti. Toivon, että ette näe niitä kohtia, mitä siellä mun meikissä näkyy ja muutenkin naamassa. Siellä on pari. Esimerkiksi tossa on. No ei, tällä puolella. Joo, oikein vähän niin karttua.